Kevlar koiraliivi. Ultrakevyt Kevlar koiraliivi toimii koirasi henkivakuutuksena petoeläimiä vastaan. Tämä susiliiviksikin nimetty turvavaruste on kevyt ja helppokäyttöinen. Koiraliivi on unisex-mallia, joten se sopii sekä narttu- että uroskoirille. Liivi on näppärä pukea koiran päälle ja koon saa säädettyä juuri sopivaksi liiviin kuuluvan säätöpalan ansiosta. Kolmikerroksista aramid-kuidusta valmistettua liiviä on S, M ja L kokoa. Kaulan suojusosassa on kiinnityspaikat koiratutkalle ja selässä on pieni vetoketjullinen tasku. Materiaali on erittäin säänkestävää ja nopeasti kuivuvaa. Tilaa turvaliivi kätevästi netistä.